Et kun sodassa tulee yllättäviä käänteitä, niin sitten siitä tehdään ikään kuin tämmöinen lineaarin ekstrapolaatio, että no nyt kun tämä kääntyy tällaiseksi, mm. niin nyt tämä jatkuu tällä radalla perälautaan asti. Ja sitten tulee seuraava yllättävä käänne, ja sitten sanotaan, että no nyt se jatkuukin tällä radalla, mutta se oleellinen asia on siinä. Et sota on nimenomaan sitä, että pyritään hankkimaan se etulyöntiasema itselleen ja sillä yllättävällä toiminnalla niin pyritään sitten saamaan se vastustaja niin ainakin osittain romahtamaan.